lauantaina ja se voi olla mennessä pilkki homma luonnollisesti. Siellä on Ootto onkin tulla kaasikorreossa. Ei oo tärppejä kyllä tullu. Sehän pitussa ne kaikki haavet on. Tässä minä jonkun matkan pesän sitten pilikin. Tästä tuli ensimmäinen kala, minkä saa, niin tuossa on jo vähän isomman kokoinen ahve. Siinä on pikkusinttiin verrattuna tuossa syöttikalulla. Vähän isompi se on kyllä. Joo, siihen minä teurastin nyt ensimmäisen haaveen. Se on ihan hyvää syöntikala. Vittu kun mulla on kaksi, minä toinen on tällä pilikkipuvalla, niin tuli kuule penäs vette koko saatana pavaan tuonne järve. Nappasin haaveita tuossa. Haavelta nappasin suolet pihalle, tosin katsokkepa paljonko on mätiä. Noin paljon on mätiä haavessa. Mätiä! Mätihän on hyvää.